As a member of WITSO, Women International Zionist Organization, based in Durban, South Africa, I was the chairman. I was a delegate at the conference representing the NGO. My other role was representing the Jewish caucus in Durban as a host city. Not far away, literally from walking distance, we had what we call the Jewish Club with all the Jewish officers, where we planned gathering all the Jewish organizations around the world that are coming to the conference to meet, a place for them to eat, offer them kosher food, a Shabbat Friday night meal, any base that we need, a little safe haven place to meet for everybody. When we heard about the conference as Conference Against Racism, very appropriate in South Africa, a country that has come out of apartheid, a regime of racism, and as proud Jews and very proud South Africans, we were very happy to join this conference because, especially as NGOs that deal with areas of social activism as so far as minority group or the weak part of society, we have so much to contribute and so much to give and so much to share. There was a student conference just before. There was an international student conference, and the students, the Jewish students and Israelis that were among them, were attacked with terrible language in that conference. And that was the first indication of what's going to happen next. Still, we were not aware that this is going to unfold. And the students were absolutely horrified. Laskeuduttuamme Durbaniin meidät kyyditään merenrantahotelliin. Eilisestä alkaen sinne on kokoontunut noin 700 nuorisoaktivistia. Huomenna alkavat nuorisojärjestöjen ja kansalaisjärjestöjen työkokoukset Kingsmead Cricket Stadionilla. Tavoitteena on laatia periaatejulistus ja toimintaohjelma, jotka toimitetaan YK:lle hallitusten välisen konferenssin alkaessa. Free Free Palestine -huudot tervehtivät meitä, kun saavumme hotellille. Tästä eteenpäin iskulause humisee korvissamme joka ilta ja joka päivä lähtöömme saakka. Joka ikinen aamu saapuessamme stadionille tämä iskulause on ensimmäinen, mitä kuulemme ihmisten huutavan. Hotellissa on satoja nuoria. Monilla on päällään samanlainen teepaita. Sen selässä lukee: miehitys on yhtä kuin kolonialismi, on yhtä kuin rasismi. Lopettakaa Israelin apartheid. Teepaitoihin on painettu ilman lupaa YK-konferenssin virallinen logo. Ihmisoikeuskomissaari Mary Robinson kieltää paitojen käyttämisen. Silti 10 osallistujat käyttävät niitä edelleen hänen silmiensä edessä. Alusta alkaen Durbanista syntyy vahvasti kaoottinen vaikutelma. Ilmoittautumistoimistossa kaikkien on täytettävä lomake saadakseen tunnukset ja päästäkseen konferenssialueelle. Ihmisten on odotettava jonossa tuntikausia. Ilma on kosteaa. Hiki valuu kuumuudesta kärsivien osallistujien otsalla. Myös Andrew odottaa loputtomassa jonossa. Arabilakimiesliiton jäsen jakaa esitteitä jonottajille. Kannessa Daavidin tähti on kuvattu hakaristin kanssa päällekkäin. Esite on täynnä juutalaisvastaisia pilakuvia. Koukkunokkaiset juutalaiset hymyilevät julmasti. Heidän käärmeenhampaansa ovat veressä. Heitä kuvataan sadisteina, joilla on pakkomielen rahasta. Heidän sotilasunivormunsa on koristeltu hakaristeilla. Andrew on järkyttynyt. Miksi hän on ainoa, joka reagoi? Johtamansa järjestön UN Watchin puolesta hän vaatii peruuttamaan Arabilakimiesliiton osallistumisen rasismin vastaiseen kokoukseen rasismin perusteella. Hän lähettää pyyntönsä heti tapahtumaa järjestävälle komitealle. Muutaman tunnin kuluttua hän saa vastauksen. Anteeksi, emme voi tehdä mitään. Esite on poliittinen mielenilmaus. To
to unfold. And the students were absolutely horrified. They came, and then we got into the conference. We started the conference, and from the minute we got into the conference, we realized that it was hijacked. Very well organized, very well prepared. It was obviously NGOs, Palestinian NGOs, NGOs from many Arab countries, that took on, really organized, taking the conference to be an anti-Israel, anti-Zionist, anti-Semitic conference. Stadion sijaitsee lähellä kongressikeskusta, missä hallitusten välinen konferenssi tullaan pitämään. Paikka näyttää valtavalta jalkapallostadionilta, jossa on hajallaan valkoisia kokoustelttoja. Stadion alkaa vähitellen täyttyä uusilla tulokkailla. Palestiinan lippuja näkyy joka suunnalla. Minne ikinä käännymme, näemme Israelia verrattavan natsi-Saksaan. Julisteissa Israel yhdistetään Etelä-Afrikan apartheid-politiikkaan. Kaikkialla on kuvia kärsivistä palestiinalaislapsista. It took us a day or two to realize what is going on, and we called all the Jewish caucus into the Jewish club and said, listen, we all came here, each one of us, to do our job, but we can't do anything that we wanted to do because we were stopped outside, banners, protests, whatever it is, we can't do. So we all gathered and we said we need to change tack, we need to do something else. And the center became a place where we planned night after night to plan the next day and the day after, how to deal with this situation. Me juutalaiset opiskelijaedustajat, meitä on noin 12. Päätämme pystyttää oman osastomme lehdistöteltan ja pääsisäänkäynnin lähelle. Aluksi ohikulkijat ovat oudon kiinnostuneita osastostamme, joka on vain yksinkertainen puinen pöytä, jonka päällä on kasa esitteitä. Epäilemättä pöydän reunaan kiinnitetty Israelin lippu kiinnostaa heitä. Haluamme näyttää sillä, että on mahdollista olla Israelin ystävä ja käydä keskustelua kunnioituksen ja rasismin vastaisuuden hengessä. Yhtäkkiä osastomme on ihmisten ympäröimä. Kansalaisjärjestöjen edustajat hylkäävät omat osastonsa ja ryntäävät mukaan jännitysnäytelmään. Aivan kuin tapahtuman keskipisteenä ei olisi muuta kuin kurja pöytämme, ja mikään muu ei olisi tärkeämpää kuin mielipiteen esittäminen Israelin ja palestiinalaisten konfliktista. Kaikki huutavat kovemmin tullakseen kuuluiksi. Syytökset muuttuvat radikaaleiksi. Israel toteuttaa kansanmurhaa, huutaa eräs nainen. 10 Palestiinan liput nostetaan ylös ja ne heiluvat pöytämme päällä, muodostaen katoksen vihreitä, punaisia, valkoisia ja mustia kankaanpaloja taivaalla. Kuka ne toi paikalle? Alle 10 minuutissa heitä on jo useita satoja. Lopettakaa lastemme tappaminen, he huutavat. Jotkut polttavat Israelin lippua. Tuntuu kuin olisimme Gazassa. Vapauttakaa Palestiina. He kääntyvät meitä kohti. Me tarkoittaa tusinaa parikymppistä nuorta 2 metrin puupöydän ympärillä. And when I say the worst attack is, there was an exhibition that put by the Arab Lawyers Leagues with caricatures, that those hate caricatures we saw during the Holocaust, during Germany build up to the Holocaust. There was a pamphlet published and put in the newspaper and handed out of what had Hitler finished his job. I grew up not knowing anti-Semitism. I never ever had to question my right as a woman and as a Jew. Most of my colleagues that were with me at the conference never experienced such a thing, and we realized how major this event is.
It's not just a small incident. Arabilakimiesten unionin näyttelyosastolla myydään Sionin vanhinten pöytäkirjaa ja esitetään juutalaisvastaisten pilakuvien näyttelyä. Eräs mies jakelee lentolehtistä, jossa on Adolf Hitlerin kuva. Tekstissä lukee: "Entä jos olisin voittanut? Hyvä puoli olisi ollut, ettei olisi Israelia eikä palestiinalaisten verenvuodatusta. Loput voit arvata." Kukaan meistä ei mene enää yksin syömään tai käymään WC:ssä. Pyydämme aina jotakuta toista mukaan. Ei siksi, että olisimme saaneet ohjeen tehdä niin, vaan koska nyt todella pelkäämme kävellä yksin stadionilla. Jotkut ryhmän jäsenet eivät enää käytä tunnuksiaan. Toiset ovat vaihtaneet kipansa lippiksiin. We're at a UN conference and they can't guarantee our safety. Durban on ennen kaikkea kuvien ja iskulauseiden sota. Ihmiset kerskuvat, kuinka he kärsivät eniten. He huutavat toinen toistaan kovemmin tullakseen kuuluiksi. He marssivat stadionin läpi, jotta lehdistö kiinnostuisi heidän asiastaan. Aluksi emme mene peliin mukaan, mutta jouduttuamme hyökkäyksen kohteeksi meidän täytyy valita. Joko lähdemme kotiin tai puolustamme itseämme keskellä väkijoukkoja omalla äänellämme ja lipullamme. 2:30 aikaa alamme jakaa valkoisia teepaitoja. Etupuolella on sininen Daavidin tähti, jonka sisällä on rauhan ja rakkauden symbolit. Takana lukee: "Taistele rasismia vastaan, älä juutalaisia", jota seuraa Martin Luther King Juniorin viesti. Kun ihmiset arvostelevat sionismia, he tarkoittavat juutalaisia. And the problem was that it was something that we realized came from the top. It wasn't a spontaneous reaction. It was definitely from the top, including the South African lady that was in charge of the conference. She publicly walked with the kafia around her neck, stating her views, physically attacked me at the time. Tilanne pahenee siihen pisteeseen, että holokaustin kieltämistä käsittelevä virallinen tilaisuus, joka oli tarkoitus pitää juutalaisessa klubissa, on pakko peruuttaa turvallisuussyistä. Puolen päivän aikaan juutalaisten järjestöjen ryhmä päättää pitää lehdistötilaisuuden. Tavoitteita on 2. Ensinnäkin tuomita kaikkialla stadionilla kiertävä antisemiittinen kirjallisuus. Toiseksi paljastaa medialle kokouksen ilmapiiri, jossa meitä jatkuvasti ahdistellaan. Kutsumme toimittajia käyttämällä teemaa: "Et ole rasisti vai kuinka?" Lehdistö ottaa paikkoja teltassa. Ennen kuin edustajamme lopettavat alustuksensa, ryhmä mielenosoittajia hyökkää sisään. He lähestyvät puhujia ja puhuvat käsittämätöntä kapulakieltä kameroihin. Lehdistötilaisuus täytyy turvallisuussyistä keskeyttää. Tilaisuutemme on kaapattu. Kenelläkään toimittajalla ei ole mahdollisuutta esittää yhtään kysymystä. Any meeting that was scheduled that was not dealing with Israel, with the Palestinian issue, there would be somebody standing up and calling, "What about the Palestinians?" There was no option for other minority NGOs, people that are doing unbelievable work in areas that are really needed to look at this kind of conference that deals with racism, especially in Africa, with slavery, migration, working migration, any other discrimination that is ample here in Asia, in anywhere in the world, was not allowed to really proceed and discuss. Iltapäivällä saamme vihdoin tilaisuuden, kun järjestetään keskustelu antisemitismistä. Asiantuntijaryhmämme selittää antisemitismin historiaa ja sen nykyisiä muotoja. Meteli kasvaa huoneessa. Ihmiset vaativat hiljaisuutta. Yhtäkkiä joitakin kymmeniä henkilöitä ilmestyy teltan ovelle ja kerääntyy sisäänkäynnin ympärille ikään kuin estääkseen läpikulun.
Melu pakottaa puhujat vaikenemaan. Juutalaiset osallistujat koettavat huutaa. Kuunnelkaa asiantuntijoita, olkaa ystävällisiä ja kunnioittakaa puhujia. Jotkut nousevat seisomaan ja huutavat. Kuinka voitte holokaustin jälkeen aiheuttaa muille saman kärsimyksen, mitä itse olette joutuneet kokemaan? Myös holokaustin kieltäjiä on mukana. He ovat tulleet korjaamaan ja kirjoittamaan uudelleen historiaa. Heille se, että 6 miljoonaa juutalaista kuoli holokaustissa, on pelkkää fiktiota. Yhtäkkiä 10 ihmiset sisäänkäynnin luona ryntäävät telttaan ja huutavat täydellä keuhkolla. Te olette kaikki murhaajia. Teillä on palestiinalaista verta käsissänne. He lähestyvät meitä. Kokoonnumme huoneen keskelle pöydän ympärille, jossa panelistit istuvat. Paniikki pakottaa jotkut pakenemaan. Te ette kuulu ihmiskuntaan. Valittu kansa. Olette kirottu kansa, he huutavat. Meihin kohdistuvaa vihaa ei voida enää hillitä. Meillä ei ole turvapaikkaa. Väkivallasta tulee fyysistä ja emme voi tehdä muuta kuin paeta. Kun paniikki valtaa työkokouksen, juoksen ulos nurmikentälle. Tunnen tukehtuvani. Tarvitsen hengähdystaukoa saadakseni itseni kasaan. Kuulen ympärilläni muista teltoista työistuntojen ääniä. Menen yhden teltan lähelle ja sytytän savukkeen. Nuori arabimies tuijottaa minua ja yrittää kiinnittää huomioni. Kun aion lähteä, hän hymyilee minulle leveästi. Hymy tuntuu niin hyvältä. Hän esittelee itsensä ja haluaa kutsua minut kahville. Alan vitsailla hänelle arabiaksi. Hymyilevä mies ojentaa minulle pamfletin. Pamfletti kehottaa vapauttamaan Palestiinan. Allekirjoittajana on Hamas. Mitä? Onko Hamas täällä? Oletko Hamasin jäsen? Mumisen melkein itsekseni. Kyllä, hän vastaa minulle. Nämä kaverit räjäyttävät itsensä diskoissa, kahviloissa ja bussipysäkeillä Israelissa. Onko sinulla lisää kopioita? Kysyn häneltä ääni vavisten. Tämä on surrealistista. Olen yksin teltalla, jonka suojissa kokoontuvat Hamasin ja Hizbollahin edustajat YK:n rasismin vastaisessa konferenssissa. The Jewish students were amazing. They were running and were our foot soldiers really in this conference. Thinking that most of us are NGOs, volunteers in many NGOs, not prepared for that kind of event. And we sent out, try and combat this hatred. That was very difficult in that way. Hallitusten välinen konferenssi alkaa. Tämä on mahdollisuus Israelia vastaan suunnatulle jättimielenosoitukselle, joka aiotaan pitää kello 12 ja 16 välisenä aikana. Tuhansien ihmisten odotetaan osoittavan mieltään ympäri kaupunkia, kulkevan juutalaisen klubin edestä ja saapuvan konferenssikeskukseen, missä hallitusten väliset neuvottelut alkavat. Saamme tiukat ohjeet pysyä kaukana mielenosoittajista. Kukaan ei saa palata juutalaiselle klubille. Meidän on pysyttävä rauhallisena. Emme saa käyttää taistele rasismia älä juutalaisia vastaan teepaitojamme. Kaikkien on pysyttävä huomaamattomina, etenkin stadionilla. Nyt näyttää, että jopa juutalainen turvallisuustiimimme on jännittynyt. Kello 3 iltapäivällä Fidel Castro pitää kansalaisjärjestöfoorumissa loppupuheen, joka kestää useita tunteja. Emme ole ainoita, joiden mielestä on ironista, että diktaattori saa kunnian päättää foorumin. Osallistujat entisistä Itäblogin maista ovat raivoissaan. And there were NGOs that are not Jewish NGOs that were horrified because this wasn't what they put and I'm saying putting their money in. All these NGOs that most of them rely on those funds to do their work, put on their money, travel came to come to a conference that didn't see them, that didn't deal with them. Tämä on ensimmäinen kerta, kun kaikki 58 juutalaista järjestöedustajaa on kokoontuneena yhdessä stadionille. Sinne on kerääntynyt satoja ihmisiä,
jotka edustavat 43 järjestöryhmittymää. Tavoitteena on laatia yhteinen asiakirja. Kokous on kaoottinen. Ihmiset seisovat, valittavat ja voihkivat, huutavat ja uhkailevat lähteä. Kello 20 odotamme, kun korokkeella istuvat komitean jäsenet kiistelevät avoimesti keskenään menettelytavoista ja säännöistä. He eivät tiedä, miten hallita tilannetta ja katsovat yleisöä anovasti. Kohtaus on naurettava. Kello 21.50 edustajakokous hyväksyy periaatteen, että uhreilla on oikeus itse määritellä, millaisen syrjinnän kohteeksi he ovat joutuneet. Tällä tavalla jokainen rasismin uhriksi joutunut ryhmä voi ilmaista vapaasti tavoitteensa. Kuitenkin 10 minuuttia tämän keskeisen periaatepäätöksen jälkeen ekumenisen ryhmän afrikkalainen edustaja pyytää poistamaan antisemitismiä käsittelevän kappaleemme, jossa lukee: olemme huolestuneita antisionismin yleisyydestä ja yrityksestä delegitimoida Israelin valtio perusteettomilla syytöksillä kansanmurhasta, sotarikoksista, rikoksista ihmisyyttä vastaan, etnisestä puhdistuksesta ja apartheidista. Olemme huolestuneita ilmeisistä antisemitismin muodoista, kuten synagogien polttaminen ja hyökkäykset juutalaisia vastaan, jos he ilmaisevat tukensa Israelin olemassaololle, puolustavat juutalaisen kansan itsemääräämisoikeutta ja halua Israelin valtion kautta suojella kulttuurista ja uskonnollista identiteettiään. Ekumenisen ryhmän tiedottaja julistaa: vastustan antisemitismiä, mutta vastustan myös palestiinalaisten kansanmurhaa. Hän saa aplodimyrskyn. Puheenjohtaja vaatii välittömästi äänestystä asiasta. 42 ryhmää äänestää. Poistamista puoltaa 39. Meidän yksinäinen vastustava korttimme keinuu väkijoukon päällä. Yhteisestä merkistä nousemme kaikki seisomaan ja kävelemme ulos kokouksesta. Hämmennys vallitsee päässämme. Koko juutalaisten ryhmä alkaa huutaa hidasta ja loputonta laulua. Häpeä, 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 häpeä. Nämä ovat viimeiset sanamme. Huudamme kaikella voimallamme. Huudamme kaikkien niiden minuuttien edestä, jotka olemme joutuneet kestämään Durbaniin saapumisemme jälkeen. Huudamme suuttumustamme väkijoukolle, joka pysyy hämmästyneenä hiljaa pienen hetken. Sitten palestiinalaisten ryhmä puhkeaa huutoon: Free, free Palestine. Hetken kuului vain nämä 2 huutoa päällekkäin. Häpeä, häpeä. Free, free Palestine. Free Palestine, free Palestine, free Palestine, free Palestine. Kun jätämme teltan taaksemme, näemme ihmisiä halaamassa toisiaan voiton merkiksi. Toiset ryntäävät ottamaan meidät tyhjiä istuimiamme. Ylitämme stadionin juosten. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun juoksemme pelätemme joutuvamme fyysisen hyökkäyksen kohteeksi. Mutta tällä kertaa kaikki 58 juutalaista edustajaa on yhdessä. On pimeää ja jännitteet ovat huipussaan. Näin henkivartijamme lähellämme. Kävelkää nopeasti yhdessä suoraan eteenpäin. Älkää jääkö odottamaan, että bussi hakee teidät. Jatkakaa kävelyä. He ovat hyvin jännittyneitä. Following during the conference day after day, that was really traumatic. Following the government conference, America walked out of the conference, obviously with Israel, and that led to us as NGOs. What are we doing? Because it's 2 separate conferences. America walked out, Israel walked out of the conference, and we sat there feeling, what's the point of us being in this conference when the language in all the resolutions are there? We need to walk out as well. There's nothing that we have to do that too. And I give you a scene in the conference. We're sitting at the Jewish Club, and every night we were there till late hours producing pamphlets, planning the next day, who will go where, what session, who will go to talk, where we can have a press conference, what can we do. And we are this night we are discussing that we have to
walk out of the conference. And we have a debate, and the debate is that we have resolutions to put into the conference that have to pass. And if you walk out, what have you achieved? You're not putting in resolutions to change it. And there were major resolutions to put in about the language that was put in. And if we walk out, we can't do it. And it's late at night. And in walks a group of an NGO, if I'm not mistaken, they were from Holland. And the security comes in and calls us and say, listen, there are people outside here that want to come and speak to you, and we're not sure who they are, what they are, and they walk us in. And it was a group of a Christian NGO that turn around to us and say, we know you need to leave. We want to take the resolution and make sure that those resolutions will be submitted. And it was, when you look at miracles happen, and you have friends, and that have people that believe in the right, and there are people that still won't let the evil repeat himself like it happened before. It was incredible. It was incredible. Kansalaisjärjestöfoorumin periaatejulistuksen ja toimintaohjelman lopullisessa versiossa antisemitismin määritelmä on laimennettu sisältämään muiden ihmisryhmien, kuten palestiinalaisten syrjintä. Islamofobia määritellään myös eräänä antisemitismin muotona. Israelia syytetään sotarikoksista ja kansanmurhasta. Se luokitellaan rasistiseksi kansakunnaksi. Ja tekstissä kehotetaan soveltamaan siihen kaikkia Etelä-Afrikan apartheid-hallintoa vastaan toteutettuja toimenpiteitä, mikä tarkoittaa boikotteja ja kaikkien diplomaattisten, taloudellisten ja sosiaalisten siteiden katkaisemista. Asiakirjassa vaaditaan myös kansainvälisen kampanjan käynnistämistä Israelin apartheidia vastaan, kansojen, erityisesti Euroopan unionin ja Yhdysvaltojen hiljaisuuden rikkomiseksi. Kansalaisjärjestöjen julistuksessa vaaditaan myös YK:n päätöslauselman 3379 palauttamista, jossa sionismi rinnastetaan rasismiin. Myöhemmin ihmisoikeuskomissaari Mary Robinson ilmoitti, että ensimmäistä kertaa YK:n historiassa hän ei voinut suositella kansalaisjärjestön asiakirjan vahvistamista hallituksille. BDS movement actually started in this conference. The boycott, disinvestment and sanction. That comes from the South African history of fighting apartheid. This concept was used and was born to fight Israel and the Zionist. And that kind of set the tone and the concept of Israel apartheid state. You didn't really heard it beforehand of that. And that way it really, I believe, was picked up from there. And from that conference, definitely the movement started. I think that got the ball rolling. There was no really major world reaction to it. The UN had more conferences, more Durban conferences. Even the Durban conference then became a name for that event. Durban 1, Durban 2, Durban 3, every time, because it actually did not change the conference. The conference of against racism became the conference of racism and anti-Semitism. It definitely has left a very, very bad mark on the UN and their credibility of that kind of a conference and what their role is. Because this was definitely a conference to promote racism and anti-Semitism, not to combat it. Olemme lentokoneissa koko päivän. Olen lopenuupunut, mutta nukkuminen on mahdotonta. Adrenaliini virtaa edelleen voimakkaasti. Tuntuu kuin olisimme palanneet sodasta. Lopulta laskeudumme Brysseliin. Heti kun pääsemme ovesta sisään,
Laitamme television päälle purkaaksemme. Pysähdymme CNN:n suoraan lähetykseen. Lentokone on juuri törmännyt yhteen World Trade Centerin kaksoistorneista. Minulle, kuten kaikille muille Durbanissa olleille juutalaisille, kaksoistorneihin tehdyn hyökkäyksen ja muutamaa päivää aiemmin kokemamme vihan välillä on selvä yhteys. Durbanin hulluus on levinnyt kuin virus. Kaikki ainekset olivat valmiina Durbanissa. Vihamielinen amerikkalaisvastaisuus, juutalaisviha, islamistiset verkostot, joiden ulottuvuus on vielä tuntematon, ja arvojen välinen ristiriita. Kaikkien näiden elementtien törmäys voi muuttaa maailman, jossa elämme. And very soon after, 9/11 happened. And the writing was on the wall. And all of us that were at that conference did not know that it will happen. But when that 9/11 happened, we weren't surprised, horrified to the extent that it happened. But the hatred, the violent hatred against America, against Israel, against the Jews was so clear, was so there. When you had in the conference terrorist groups represented in there walking around freely. When 9/11 happened, it was, of course, and the horrific thought of to what extent it can go to. From then we realized that it's not just spontaneous feeling or spontaneous idea of an NGO or just a project of an NGO. It's a very well-planned, oiled machinery that is working again, promoting anti-Semitism, BDS, and that hatred. Israel Apartheid Week since then built up the concept of Israel Apartheid Week in universities around the world that has flourished, and we battle with it here in South Africa. It wasn't anymore politically incorrect or not right to be anti-Semitic and to say things that you didn't dare say it before. And it legalized it. It made it okay. And that is what I feel the Durban conference did. And we see it now around the world. We see it here. Community in a country that should not be, our schools all protected, our shul, our synagogues, any event that you do as a community, you are not safe anymore. And it's not right. It's not right for any group to be, any citizen of any country to feel so unsafe in your own country. But that led it, definitely enhanced it.